Moi, mä olen Mika Eskola ja työskentelen Konecranesilla nostrimodernisaatiossa mekaniikkapuolen pääsuunnittelijana. Pääsuunnittelijana minulla on vetovastuu mekaniikkasuunnitteluryhmästä. Mä jaan mekaniikkasuunnittelutyöt, aikataulutan ne, mä myös tarkastan työt ja valvon, että ne valmistuvat aikataulussa. Nuorempana mulla oli selvää, että mä rupean opiskelemaan sähkötekniikkaa ja kävin aikanaan sähköpuolen ammattikoulun. Menin teollisuuteen konerakennuksen pariin töihin ja tein niitä töitä muutaman vuoden. Sitten pääsin tutustumaan koneinsinöörin työtehtäviin ja se rupesi kiinnostamaan mua niin paljon, että rupesin opiskelemaan työn ohella kone- ja tuotetekniikkaa. Mua innostaa mun työssäni se, että mun työ on todella monipuolista, päivät ovat erilaisia ja se, että mä pääsen näkemään mun suunnittelutyön jäljen. Me modernisaatiossa teemme muutoksia ja parannuksia asiakkailla oleviin laitteisiin. Modernisaation avulla voidaan vanhoihin nostureihin tuoda uutta tekniikkaa tai esimerkiksi korvata ja poistuneita tuotteita uudella tekniikalla tai uusilla komponenteilla. Me voidaan modernisaatiolla antaa nosturille käytännössä uusi elämä. Me voidaan uudistaa vanhaa nosturia vaikka rajattomasti. Voidaan tehdä pieniä muutoksia, mutta sitten voidaan uusia vaan, että jää joku yksi komponentti esimerkiksi vanhaa, niin sekin on modernisaatiota. On niin kuin sit palkitsevaa, kun me oikeasti saadaan niin kuin vähän huonoilla lähtötiedoilla lähdetään suunnittelemaan ja sitten ne osuu kuitenkin kohdalleen, niin kyllä se on silloin palkitsevaa.